Hilpatihippa, hyvää iltaa. Meistari Veikko. Sain arvosteltavaksi tämmösiä Northern Gasoline litkuja. housefvapors.com. 3 litkua. Cherry Blossom, Frozen Northern Berries ja Titikomoloko. Titikomoloko. Niin, Titikomoloko. Yeah. Maistellahan niitä testilaitteena Rölli RXS ja Buddha. Siellä oli niitä pastikoodit. Vittu, nyt on sattunut virhe. Ei oo kuivata. Noin. Tätä ekana testin Cherry Blossom. Niin kuin kiriskan kukko. Höyryhiiri mennessä tukehtuu tuohon sanaan. Ei höyryyn, vaan sanaan. Äänen avaus. Jaha. Sehän tuoksuu kirskalla. Kyllä. Semmonen erikoinen kirsikka. Tuli flashback. Välähdys menneisyydestä. Mä maistuu ihan samalle kuin joskus pentuna. Kaveri isäpuoli oli käynyt Kiinassa matkalla. Se oli tuonut sieltä huulirasvaa. Siinä oli makuuna kirsikka ja mentholi oli niinku silleen. Tai minttu. Sekä villi. Ei mentholia. Tai sitten on. Tai sitten on niin helvetin hyvin sotkuttu, että se sekoittuu niin hyvin tuohon kirsikkaan, että se on pelkästään raikkaus. Aika hyvä. Mutta toivoisin, että olisi enemmän tuota kirskan makua. Jää vähän vaimmeeksi. Raikkautta on, mutta kirsikka jää vähän vaimmeeksi. Tuoksu on kyllä paljon vahvempi mitään maku. Toisaalta, jos se olisi se kirsikan maku vahvempi, sitä ei kyllä hirveän pitkään voisi pössytellä. Kirsikka on vähän semmonen, että se tökkäs se nopeasti, se liian vahva.
31 ohmin vastukset on tässä 120 wattia, riittää herkälle höyryhiirelle ihan helposti. Ei tarvii olla semmoista liekkiä se höyry. Tästä saa otettua silleen pitkiä höyryjä tunteella. Ei semmosia, että sekunnissa räjähtää pian. Sen verran hitaasti, että litkut kerkii tekeytyä tuossa höyryllä tullessaan vielä. Ei oo kiirettä. Pistetä. Northern Gasoline Cherry Blossom. 0-5, niin 3 puuhun. Sitten jää vähän uupumaan jotta ja sitten sitä vaan uupuu jotta. Mutta olisi ihan. Seuraavaksi Frozen Northern Berries. Niin nämä on kaikki 70-30 VGPG. Ei ole nikotiini. Näytekappaleita. Helvetin isoja pulloja, taitaa 5 milliä ihan alla. Hirmu meitä tuoksuu tässä. Siinä rajalla tuoksuuko mikään. Semmonen ihan niin kuin joku nuhainen olisi käynyt apteeksi. Just juonut Fidrexiin ja lähtis. Patelmainen musta herukka. Ripauksella minttumaista raikkautta. Aika jännittävä yhdistelmä patelma ja musta herukka. Tämäkin on samman tappaa raikas kuin tuo Serry Lossomi. Mutta tässä on selkeästi vahvempi tuo marjan maku. Joo, tämä on raikas. Sopivasti makkeen. Hyvin käy yhteen. Se maistaa selkeästi niin kuin vadelma ja musta heruka. Ehkä jopa enemmän maistuu tuo musta herukka.
kyllä maistuu, joo. Siitä se tuli ehkä se Finrexiinin vivahe tuohon tuoksuun musta herukasta. Tämä olisi varmaan mainio neste, jos olisi kuin flunssa. Raikas musta herukka. Hyvä maku, sopivan makkeen. Kyllä, se on hyvä. Northern Gasoline, Frozen Northern Berries, jäätyneet pohjoiset marit. 0-5 Tämä on hyvä. Sitten Titikon Moloko. Titikon Moloko pitäisi olla tikko hengessä mango, hunaja, meloni, vaniljapedille. Haitos miltä? Tää vittu. Pitääkö se niinku hyvin hento just joku mango tuossa? Jaa, maistuuko tämä miltä? Tosi mieto tuossa. Äkkiseltä voisi luulla, että pelkkää pohjainen sitten. Katsotaan. Oi perkele. Kylläpä hämäsi tuo tuoksun puuttuminen kyllä nyt höryltä ihan kerta kaikkiaan. Tämä on näistä kolmesta vahvin maku. Ihan niinku 100 olla vahva. Tämä on niinku justiinsa mango, hunaja, meloni. Mutta tuossa sanoit, että vaniljapedille. Niin ei minun mielestä ole edes vaniljahetekalla. Ehkä jos on jotain vaniljaa, niin se on pehmentämässä hedelmäistä makua. Mutta ei niinku vanilja maistu yhtään. Ei hetekalla eikä pedille. Hyvin pehmeä. Mango, hunaja, meloni. Tosi hyvä makuinen neste. Ehkä se vanilja tekee semmosen
efektin tehdä, että tämä ei ole niinku semmonen yltiö raikas hedelmä. Tämä on niinku täydellisempi, kermasempi ehkä. No en tiedä, onko kermanen, mutta semmonen täydellisempi, pehmeämpi. Eikä ole liian makea tämäkään. Tämä on helvetin hyvä näistä, ei voi mitään. Norten gasolin. Tittiko molleko? 4,5. Very good. Hyvin esti. Josta vähän uupu. Jossa oli sille. Ja yksi oli hyvä. Siis oikein hyvä. Kaikki ne on ihan hyviä, mutta yksi oli oikein erikoisen hyvä. Mutta se pysyy kehössä.